开始的污染了环境了。What up? Eli mä kävin eilen ensimmäisellä ulkojäällä 2K16 syksy tai silleen. Joo, nyt ootte silleen. Oh my god, vähän sä oot pessis surkeja ja kikkoille, etkö sä käy niinku ulkojäällä yhtään niinku, tai siis niinku yleisöluistelulla yhtään, vähän sä oot surkee. Mun mielestä ei oo hirveesti ollu yleisöluisteluita, paitsi Laukaassa on ollut, tai siis tällä Jyväskylän niinku alueella tai tälleen. Tai Peurungassahan niitä on, mutta en oo siellä nyt tullu hirveesti käytyä, muuta kuin kesällä, mutta nyt niinku kauen alun niin kuin jälkeen, niin tää oli vasta ensimmäinen tuommoinen kunnon niin kuin yleisluistelu ja muutenkin ulkojää. Eli joo, siis vasta nyt ihan oikeesti. Eilenkin olisi ollut ulkojää, siis 2 päivää sitten olisi ollut ulkojää, mutta eilen sitten menin sinne. Tää video on tosiaankin kuvattu maanantaina ja toivottavasti tulee silloin myös julki. Sinne, ja se oli aika dramaattinen tai silleen niin kuin vähän outo se. Siis se on hyvällä tavalla outo, koska mä saan siitä tehtyä videon, mutta sitten kuitenkin toisella tavalla niin kuin vähän huono silloin. Kun mä tulin sinne, mä vaan otin kassista mun luistimet ja mä huomasin, että niissähän ei ole terää. Että se terä oli irrotettu siitä, että sinne on voitu terottaa ne. Ja sitten mä äkkiä soitin joukkuehuoltajan pojalle, eli meidän joukkueelaisille. Soitin sille, että onko teillä meidän teräät ja jne. Ne oli oikeastaan tulos just silloin sinne samoille ulkojäille tai sinne yleisöluistelulle. Joten sitten mä sain ne terät. Sitten mä ootin sinne ehkä, en mä tiedä kauan mä ootin, en mä hirveän kauan silleen oottanut. Ja sit mä sain ne terät ja mun iskä ja pikkusisko oli jo käynyt. Joo, ne oli käynyt. Ennen sitä siellä ei ollut luistelemassa, ne oli mennyt vaan suoraan koittamaan niitä mun pikkusko uusia luistimia ottaa, koska sille hommattiin uudet luistimet, hokkarit, nyt sillä on ollut niinku taitoluistimet, mutta nyt sitten hokkarit, koska se ei enää harrasta taitoluistelua. Joten ne kävi testaamaan niitä ennen niin kuin, tai silloin kun mä huomasin, että mun luistimissa ei ollut teriä, niin sitten ne vaan lähti luistelemaan. Ne kävi siinä ehkä vartin tai 10 minuuttia. Ja sitten kun ne tuli takaisin, niin sitten mä jäin siihen. Ja kun mä sain ne terät, niin mä huomasin, että mullahan ei ollut rahaa. Millä päästä sinne sisälle siis. Koska se maksoi 2 euroa se yleisöluistelu siellä. Ja eihän mulla ollut mitään rahaa, koska no money. Niin sitten soitin vaan iskelle, että morjens, ootteko kaukana, että tuotteko tähän. Ja sitten ootin taas ehkä jonkun 5 minaa ehkä, tai vähän enemmän. Ja sitten mä sain, ja sitten menin luistelemaan. Ja siellä oli jo meidän joukkueellaisia ollut varmaan niin kuin luistelemassa jonkun 15 minaa, 20 minaa. Ja sitten mä menin sinne, ja sitten jne, perusluistelut. Me oltiin semmoista kisaa, niinku pujukisaa, että jos saa toisen pujuista, niin sitten on 5 punnerusta. Mä en ymmärrä, mikä idea siinä oli, mutta kai se oli se, että pitää pujuja kiinni. Vaikka sitten ei saanut olla silleen, että 2 luistinta on ihan vierivierestä, että silti ei mene se kiekko niinku läpi, että sitten ei tarvitse punnerta. Ja jos sitten silleen meni, niin sitten se oli taas 5 punnerusta. Paitsi ennen sitä me kylläkin vedeltiin semmoiseen isoon maaliin, you know, niitä sairaan isoja maaleja siellä Viitaniemessä. Niin, vai et oliko se nyt Viitaniemi, joo kai. miten mä en voi muistaa sitä paikan nimeä. No kuitenkin, sitten me pelattiin sitä siinä varmaan joku 1,5 tuntia sitten, tai ehkä 20 minuuttia sitten mun iskä ja Siru, eli mun pikkusisko tuli taas siihen uudestaan, ja sitten kun ne oli ollut jonkun varti, mä olin silleen, että voitaisko lähteä nyt, että mä oon ollut täällä joku 40 minaa tai jne, jotain semmoista. Niin sitten ne oli silleen, no me tultiin vasta äsken, että ollaan vielä nyt hetki. Sitten mä menin vielä hetkeksi, sitten mä kävin uudestaan kysymässä, että lähdetäänkö nyt. Niin sitten me lähdettiin, mutta ennen sitä lähtöä sit iskä halusi sitten koittaa mun nopeutta tai silleen, koska tai en mä tiedä miksi, mutta se vaan halusi, niin kun, että otetaan joku kisa, vitsin nopeuskisa, ja sitten me otettiin, ja sitten se sanoi, että hienoa poika, hyvin olet oppinut.
oppinut luistelemaan. Ei vaan, ei se tolleen ollut. Jiene, jiene. Sitten me lähdettiin takaisin ja sitten mä menin pelaamaan Fifaa. Moi moi!